aika. Oskar Salermo, skater tässä. Mä hyppään veteen tässä videossa. Nonni! Hyvä Oskar! Mikä tää yürä? Se tulee taas. Mitä sä teit? Se kääntyy. Nyt Erno pois. Nyt voidaan käydä läpi skeittirautaa. Osia on vaihtunut ajasta aikaan. Hienot 55 € renkaat. Puhdistettu hyvät laakerit. Pyörii paremmin kuin viimeiset renkaat. Ja myös pääsen aika nopeasti paikkoihin. No. Tuo 15 000 hevosvoimaa tietenkin, koska on niin sairaan nopea skede. Sillä pääsee nopeammin. Ja nyt kun oli tämmönen lyhyt video, niin haluan kiittää, että katoitte. Kommatkaa. Subscribe. Kiitos näkemiin. Seuratkaa mua IG:ssä. Oskar.Salermo.